Aivan onni liikkaa, kun ihan uudet kengät. Ja piti jo löytää. En pysty ajaa. Koska siinä on kuitenkin se, että kun sieltä tullaan se kallio ylös, niin jos siitä jatkaa suoraan, niin tässä on jonkunnäköinen tiputus. Kyllä. Eli pitää niinku saman tien kalliolta kääntyä oikealle. Tai sitten meillä on vaihtoehtoisesti semmoinen chicken line täältä kauempaa ja tulla tästä sitten ylös. No niin, hyvä. Onko syöttö kohillaan enää? Syöttö on aina kohillaan. Hyvä. Mä oon hyvää Rossissa ja Endurossa, niin mulla ei oo sillä hättä, että mä oon niinku Joo, pakko kysyä, pelaako tuo sammutusnappi? Tuo pelaa, ja kun se osuu tuohon, kääntyy tämä sammutusnäppi ja osuu tuonne, niin se ei lähde käyntiin tuon pyörä. Hieno homma. Joo. Jussila harjoituskissa. Mikä wheelis? Jännittää. Perinteinen. Hyvä. Miten se Jussi nyt on kyllä pienentynyt tuo kypärä vai? Saatana kyrpää. Haitsu on kyllä taitava vittuinen. Vai joku tuo voi harjoitella. Paljon reeniä takana. Mikä meininki? Joo, ei tässä syytä alkaa enää hermoilleen tässä vaiheessa. Niin. Pytty on jo kainalossa ja sitä ottaa. Ei enää maalia. Näin pitää homma pelata, että ei tarvitse enää puristaa viimeisessä. Kyllä. Jee. Onko mopo kunnossa? Aina. En ole ihan varma. Se näkee kohta. Olli, paino! Vähän kaasua! Sami, puoli minsaa! No niin, Jukkiksen tässä maastokoe-analyysi välikevennyksenä, että miltä tämä näyttää? Haastavalta näyttää, mutta oletan, että
kärkikuljettajat tulee aika reilulla suoralla linjalla ja alusta saakka vähän kiihyttää, niin saa vähän lopussa jarruttaa. Että katsotaan, miten se sitten oikeasti näyttää videolla. Itehän mä tulisin kyllä tosi lujaa. Kyllä, kyllä. No mitäs pelimiehen silmä sanoo, missä siinä on potentiaalisia ongelmakohtia? Kyllä se, että jos noihin isoihin töyssyihin tavallaan liian hiljaa tulee, että tappaa sen vauhin, niin ei pääse kiihdyttämään. Tämmöistä oltiin tuossa huomaavinamme, mutta eiköhän ne kuskit petraa tuossa taas seuraavalla kierroksella. Ei muuta kuin uusiksi! Samikin konttas siinä pari kertaa. Pietu tulee tätä rohkeata reittiä, hienoa hommaa. Vähän ruuhkaa. Se oli aika villi. Seuraava. Kävelee! Niin Jussi jätättää vähän porukkaa, kähy on jäänyt jo puoli minuuttia. Pääsee! Makiatti! Siellä tullaan ylös. Niin menee. Kähyn tyyli näytet chicken rootia. Yes, rennun näköistä! Minä löysäilen! Pakaitsuu! Oi oi! Saatana, ukolla alkaa olla jo väsyä. No niin, täällä on podiumiukkoja. No, oliko hyvä kisa? Kyllä oli hyvä kisa, kun voittu. No niin. Oliko mukava rata? Kyllä, eikä ollut liukasta. Joo. Rata oli upea. Se oli hyvä. Aamulla vähän jännitti, että onko jäässä paikat. No niin. Tietysti sehän on sama kaikille. Ai sulla on tuu metselerit, joo. No vissiin on metselerit aika hyvät. Mennään yrittämään. Voitinko mä? Joo, se oli kyllä niinku urheilijasuoritus. Mä en vissiin voittanut. Meidän kisa loppua tuohon ensimmäisen kierroksen tuohon pönttöön. Niinkö? Kato rysty siellä. Ai, rämmärit siihen. No mä katsoin sitä silloin tutustumiskiekalla, että siinä oli Otilla tuo häkki justiinsa siinä. Se on, että nytkö loppui jo kisaa tähän. Rossimiehellä ei ole pikku kivikot tuolla haittaa mitään. Ei se kun painaa menemään Se on vaan. alussa iskiä vaan, niin oli silloin nämä rossimiehet vähän hittalla siinä alussa, kun oli
Silloin sä oot täällä iskiä vittu. Eiköhän yritti iskeä, mutta kun on niin kivikko niin hyvin päälle eka kertaa. Joo, niin oli. Tää tuli Karsiutu vähän. suoraan. Mitä nää teit sitten, kun nää jossakin vaiheessa taas ajot ohi, niin mitä nää kävit oikein touhuun? Meikö yhden kerran sitä aikaa? Mutta mitä nää touhusit silloin? Missä nää ajelit oikein? Tuolla teidän jäljeensä pelejä vitun kaukana. Jätkä nautiskellut siellä sitä keulitellut ja Victoria näyttänyt. Joo, kyllä sitä Otatko nää nyt jo haastattelu pysähtynyt, kato kesken reitin? kesken palautus Marko jo. haastattele nyt. Marko Kyllä mä haastattele yritin nyt. näyttää kaikkia käsimerkkejä. Ei kai, se niinku katkiaminen siihen. Ohitin sut. Näytitte sitten niinku loppuun. Oospa tullut. Kyllä mä jo turrasin ennen sitä jonkun matkaa ja vähän mä siinä sitten kyllä sä joku aikaa yritit. Kyllä mä niinku semmoista tasasta Oo, ne pattia kovia- yritin niinku jätkät keulitella kovassa niitä kunnossa. patteja, ettei alkanut niinku pohjia pitkin ajamaan, niin sitä mä yritin pitää, mutta yritin säästellä voimia, en mä enää niinku aika sillai. Siinä vaiheessa sen jälkeen, kun mä siinä ylämäessä konttasin, niin sen jälkeen mä alkoin niinku, että no niin, kyllä tämä nyt niinku ajellaan menemään vaan. Että. Tosi 18 on kyllä mullakin tuota takaa. Mitä katsottu, mutta oliko ammattitaitoinen apumies työntämässä vai olisiko vähän paikkaamisen varaa? Oli jo, se ohjeistushan oli heikonlainen siinä, että sen verran oli niinku tuhkat suussa, että ei oikein niinku tullut sitä tarinaa siihen, että autako. Mutta kohtuu nopeasti heitit kameran pois ja olisin mä tietenkin, että sillä että olisit niinku vielä tsempit siihen päälle ja kato. Kyllä. Semmonen reilu heitto sinne eteen ja kato käynnistäminen ja sitten, että No niin, petrataan ensi kerralla. Niin. Jos laitat samanlaiset kamppeet, niin voit käydä aina kato kiekan heittämässä siinä. Niin justiin, joo. Paikkomies. Oliko se paluukisassa makia työntää? Paluuvaimennukset oli paskat. Mennään tuonne Paskin kisa ikinä, paskin häviäjä koskaan. Männikköön, niin voit iskariseppää lotasta Joo, kuonoon. niin on vittu. Ensi kerralla pysähdy ja vetää sen turpaa. Paskat säävät vittu. En ajaa. Ei hyvät ne oli. Ei, niin.